Olen tosiaan Räätisen Joonas ja Mäntän Palossa pelaan. Mäntässä on pelannut nyt 17 vuotta varmaan aika tarkalleen ja pelaan tuossa edustusjoukkueessa ja valmennut myös edustusjoukkueita samalla. No tuossa talvella oli ensinnäkin taukoa peleistä kokonaan, varmaan puolisen vuotta melkein meni pelaamatta ja sitten kun palattiin harjoituskentälle, niin piti ottaa huomioon kaikkia turvavälejä aika harjoitellessa ja sitten puhuhuoneita ei ollut käytössä ollenkaan. Kaikkea semmoista taas kyllä muuta. Ensinnäkin oman semmoisen turvallisuuden takia, että jos sairastuisi koronaan, niin se sitten lieventäisi niitä oireita ja sitten joukkakavereita ja ihan läheisten perheen ja sukulaisten tämmöisten takia, ettei sitten heihin sitä tartuttaisi niin herkästi. No se semmoinen yhteisöllisyys ja kaverit mitä sen kautta on saanut ja sitten voittaminen on totta kai kiva aina. Suosittelen ehdottomasti, että kaikki kävisi sen koronarokotteen ottamassa, että päästäisiin sitten takaisin siihen normaaliin elämään kaikki tässä.